Miten voin tänä vuonna rakentaa oikeaa kurinalaisuutta? Ja miten puhun suomeksi kurinalaisuudesta? Ja hei, tervetuloa meidän Suomen podcastiin. Kiva, että olet taas tänään mukana. Hei myös minulta. Tässä podcastissa opit suomea oikeilla keskusteluilla, kuten ihmiset arjessa puhuvat. Tänään meillä on aihe, joka koskee monia, ei vain kielenoppijoita. Nimenomaan. Tänään puhumme, miten rakennetaan aitoa kurinalaisuutta ja tärkeämmin, miten siinä pysytään. Mutta Mika, mitä kurinalaisuus oikeasti tarkoittaa? Hyvä kysymys. Kun kuulevat sanan kurinalaisuus, monet ajattelevat painetta tai tiukkoja sääntöjä. Suomeksi kurinalaisuus ei tarkoita kovuutta itseä kohtaan. Se tarkoittaa, että teet pieniä asioita säännöllisesti, vaikka et jaksaisi. Ei täydellisesti, vaan rehellisesti. Voisi sanoa, jatkat, koska se tekee hyvää pitkällä aikavälillä. Ja juuri tätä voi oppia. Myöhemmin tässä jaksossa kuulemme kurinalaisuuden asiantuntijaa. Hän selittää tarkasti, miten pysyt kurinalaisena Suomen opiskelussa, vaikka motivaatio puuttuu. Jatka siis kuuntelua, jos haluat oppia opiskelemaan suomea säännöllisesti ilman pakkoa. Mika, haluan kysyä sinulta jotain. Mikä mielestäsi ratkaisee? Saavuttaako ihminen tavoitteensa? Hyvä kysymys. Minulle ratkaisu on kurinalaisuus. Se auttaa jatkamaan myös päivinä, kun ei huvita. Kuulostaa loogiselta ja rehellisesti se sopii tilanteeseeni juuri nyt. Miksi? Huomaan, että minulta puuttuu nyt vähän kurinalaisuutta. Olen luvannut asioita, mutta en toteuta niitä kunnolla. Moni tuntee saman. Mikä on sinulle nyt erityisen vaikeaa? Esimerkiksi liikunta. Haluan liikkua enemmän, mutta juuri niinä päivinä päädyn illalla sohvalle ja katson sarjoja. Se kuulostaa tutulta. Sanon itselleni usein, aloitan huomenna, mutta se huomenna ei koskaan tule. Tämän aloitan huomenna lauseen tunnemme kaikki. Siksi puhumme tänään kurinalaisuudesta. Niin, ilman kurinalaisuutta lykkäämme asioita ja kadotamme tavoitteemme silmistä. Aloitetaan siis ensimmäisestä tärkeästä kohdasta. Kyllä, aloitetaan ensimmäisestä vinkistä. Aloita pienesti. Aivan. Pienet askeleet ovat usein paljon tehokkaampia kuin suuret suunnitelmat. Mutta miksi? Suuret tavoitteet kuulostavathan motivoivilta. Alussa kyllä. Mutta suuret tavoitteet vaativat paljon energiaa ja kurinalaisuutta heti alusta. Odota hetki, Mika. Mitä tarkoitat energialla ja kurinalaisuudella? Mitä nämä sanat tässä oikeasti tarkoittavat? Hyvä kysymys. Energialla tarkoitan voimaa ja keskittymistäsi, siis kuinka hereillä ja tarkkana olet. Kurinalaisuus merkitsee, että teet silti, vaikka energia on matala. Esimerkiksi opiskelet suomea, vaikka olet väsynyt. Molemmat toimivat yhdessä, mutta kurinalaisuus auttaa erityisesti vaikeina päivinä. Juuri tämä on ongelmani. Energia kestää minulla usein vain hetken ja katoaa sitten. Niin. Usein se johtuu siitä, että alussa lupaamme itsellemme liikaa. Totta. Alussa motivaatio on aina vahva. Se tunne. Nyt muutan kaiken. Aivan. Motivaatio tuntuu hyvältä, mutta se ei yleensä kestä kauan. Minulla se katoaa usein muutaman päivän jälkeen. Se on normaalia. Motivaatio on kuin lähtöimpulssi, mutta ei arjen moottori. Sitten jäljelle jäävät vain tavoitteet. Niin. Tavoitteet ovat se, mitä haluat saavuttaa. Esimerkiksi olla paremmassa kunnossa,
tai puhua suomea paremmin. Mutta pelkät tavoitteet eivät jotenkin vie minua eteenpäin. Koska tavoite ei vielä kerro, mitä sinun pitää tehdä tänään. Niin. Tiedän, mitä haluan, mutta en tiedä, miten pysyä mukana. Tässä kohtaa kurinalaisuus astuu kuvaan. Kurinalaisuus kuulostaa minusta aina vähän ankaralta. Moni ajattelee niin. Mutta kurinalaisuus ei tarkoita pakottamista. Vaan mitä? Kurinalaisuus tarkoittaa, että teet asian silti, vaikka into puuttuu. Into on se tunne, että todella haluan tehdä jotain juuri nyt. Aivan. Ja into ei ole paikalla joka päivä. Minulla harvoin. Siksi pelkkään intoon ei voi luottaa. Tarvitsen siis jotain, mikä toimii myös ilman intoa. Juuri niin. Se jokin on pienet tavat. Tavat ovat asioita, jotka teet ajattelematta paljon. Oikein. Mitä pienempi tapa, sitä helpompi siitä tulee arkea. Se selittää, miksi suuret tavoitteeni kaatuvat usein. Koska ne vaativat liikaa yhdellä kertaa. Esimerkiksi tunti liikuntaa päivittäin tai tehdä kaikki täydellisesti. Se on iso tavoite ja paljon painetta. Ja tämä paine vie minulta innon kokonaan. Aivan. Silloin kaikki muuttuu raskaaksi. Ja lopulta lopetan, vaikka olin aluksi motivoitunut. Siksi on usein parempi ajatella tavoite pienemmäksi. Ei siis vähemmän tärkeää, vaan realistisempi. Juuri niin. Tavoite, joka sopii arkeen. Esimerkiksi vain 5 minuuttia liikettä. Kyllä. 5 minuuttia on hallittava, Pääni ei heti ajattele, en ikinä pysty tähän. vaan ennemmin. Okei, tämä onnistuu. Ja kun teen sen, tunnen oloni hyväksi. Ja tuo tunne auttaa tekemään sen uudestaan. Silloin kurinalaisuus syntyy toistosta, ei pakosta. Aivan. Ensin tulee tapa, sitten edistys. Edistys ei silloin tarkoita heti isoja muutoksia. Vaan monia pieniä askeleita, jotka kerääntyvät. Se kuulostaa paljon realistisemmalta kuin aiemmat tavoitteeni. Ja pitkällä aikavälillä se on myös kestävämpi. Motivaatio aloittamiseen, tavoitteet suuntaan ja kurinalaisuus arkeen. Juuri näin sen voi sanoa. Vaikka se kuulostaa pieneltä, ajan kanssa näkee sen kasaantuvan. Aivan. 5 minuuttia päivittäin tuottaa lopulta enemmän kuin kerran paljon ja sitten tauko. Huomaan saman myös Suomen opiskelussa. Totta. Tunnin päivittäisen opiskelun sijaan riittää usein pieni aloitus. Esimerkiksi lyhyt lukeminen tai muutama minuutti kuuntelua. Tai oppia uuden sanan ja käyttää sitä kerran tietoisesti. Se tuntuu paljon rennommalta. Ja juuri siksi siinä pysyy helpommin. Siksi on tärkeämpää tehdä jotain säännöllisesti kuin pitkään kerralla. Kyllä. Kurinalaisuus syntyy toistosta, ei suurista ponnistuksista. Siksi pienistä tavoista tulee ajan myötä aivan normaaleja. Aivan. Ne kuuluvat silloin arkeen. Silloin kurinalaisuus ei enää tunnu pakolta. Oikein. Ja siirrytään seuraavaan tärkeään kohtaan. Okei, kerro. Toinen vinkki on, katso tavoitteiden lisäksi järjestelmiäsi. Mitä tarkoitat järjestelmillä? Esimerkiksi tavoite. Haluan olla paremmassa kunnossa. Olen sanonut tuon itselleni monta kertaa. Järjestelmä on se, mitä teet sen eteen päivittäin. Siis ne pienet askeleet arjessa. Juuri niin.
Esimerkiksi päivittäinen lyhyt kävely tai tietty aika liikkeelle. Minulla on usein isoja tavoitteita, mutta ei selkeää suunnitelmaa. Monella on sama. Tavoitteet ilman järjestelmää ovat vaikeita ylläpitää. Kerran sanoin itselleni, haluan muuttaa nopeasti paljon. Ja miten se sujui? Alussa hyvin, mutta petyin, kun tuloksia ei näkynyt heti. Juuri tässä järjestelmät auttavat. Ne pitävät sinut mukana, vaikka et vielä näe mitään. Kyse on siis vähemmän lopputuloksesta ja enemmän itse matkasta. Aivan. Kun järjestelmä toimii, tulokset tulevat itsestään. Se tuntuu paljon rauhallisemmalta. Ja juuri se auttaa pysymään kurinalaisena ilman jatkuvaa painetta. Okei, ymmärrän nyt järjestelmät paremmin. Ei siis tarvitse olla joka päivä supermotivoitunut. Aivan. Motivaatio tulee ja menee. Hyvä järjestelmä pysyy. Mutta rehellisesti minulla on silti joskus epäilyksiä. Se on normaalia. Mitä epäilyksiä tarkoitat? Esimerkiksi, jos keskityn vain pieniin askeliin, kestääkö kaikki sitten tosi kauan? Kyllä, se kestää kauemmin. Mutta se pysyy myös pidempään. Hyvä huomio. Nopeat suuret muutokset katoavat usein yhtä nopeasti. Totta. Olen kokenut sen usein. Pienet askeleet ovat ehkä hitaampia, mutta ne ovat vakaita. Ja se on luultavasti parempi, kun haluaa oikeasti muuttaa jotain. Juuri niin. Kurinalaisuus ei ole sprintti, vaan rauhallinen matka. Ennen kuin jatkamme seuraavaan vinkkiin, odotan jo innolla, mitä Mika asiantuntija kertoo myöhemmin. Minäkin. Hän työskentelee paljon kielten oppijoiden kanssa ja tuntee juuri nämä motivaatio- ja kurinalaisuusongelmat. Erityisesti, miten Suomen opiskelussa pysytään mukana vielä viikkojen jälkeenkin. Aivan. Pysykää siis mukana loppuun asti. Ja kun kuuntelette, haluamme kysyä teiltä jotain pientä. Mikä on teidän tavoitteenne juuri nyt? Haluatteko ymmärtää suomea paremmin, puhua sujuvammin vai vain opiskella säännöllisesti? Kirjoittakaa se kommentteihin. Se auttaa meitä ja myös muita oppijoita. Ja jos pidätte tästä jaksosta, antakaa tykkäys. Siten tiedämme, että nämä keskustelut auttavat teitä ja voimme tehdä lisää. Nyt jatkamme seuraavaan vinkkiin. Täsmälleen. Seuraava kohta rakentuu suoraan tämän päälle. Okei, sinä sanoit, että tavat pitää tehdä houkutteleviksi. Kyllä. Se on tosi tärkeää. Ymmärrän idean, mutta joskus ajattelen, oppimisen ei tarvitse aina olla hauskaa. Olet oikeassa. Jokaisen hetken ei tarvitse olla hauskaa, Se rauhoittaa minua vähän, mutta sen ei silti pitäisi tuntua rangaistukselta. kyllä. Tunnistan tuon. Kun jokin tuntuu liian vaikealta, siirrän sen syrjään. Siksi on hyvä yhdistää oppiminen johonkin miellyttävään. Esimerkiksi musiikki tai sarja. Aivan. Tai pieni tauko sen jälkeen, jota odotat. Eli olla ystävällinen itselleen. Kyllä. Ystävällisyys toimii usein paremmin kuin paine. Entä jos tulee päivä, jolloin mikään ei onnistu? Silloin hyväksyt sen ja jatkat seuraavana päivänä. Ilman huonoa omatuntoa. Aivan. Kurinalaisuus ei tarkoita täydellisyyttä. Vaan uudelleen aloittamista. Juuri sitä. Se tuntuu mahdolliselta. Ja juuri siitä on kyse. Kuka olisi arvannut, että kurinalaisuus liittyy joskus myös herkkuihin ja telkkariin?
Aivan. Kurinalaisuuden ei tarvitse olla tylsää. Se rauhoittaa minua hieman. Se vie meidät seuraavaan tärkeään kohtaan. Tee ympäristösi sellaiseksi, että se auttaa sinua. Tarkoitatko paikkaa, jossa opiskelen tai teen töitä? Kyllä. Ympäristösi voi tukea kurinalaisuuttasi tai tehdä siitä vaikeampaa. Se on totta. Jos pöytäni on sotkuinen tai herkkuja on joka puolella, huomioni herpaantuu nopeasti. Juuri niin. Silloin on paljon helpompi luovuttaa ja tehdä jotain muuta. Eli ympäristöni on joskus jo se ongelma. Usein kyllä. Siksi aloin muuttaa pieniä asioita. Esimerkiksi, Laitan treenivaatteet esiin jo illalla. Näen ne aamulla heti. se muistuttaa sinua liikkumisesta. Aivan. Ja en pidä herkkuja aivan työpisteeni vieressä. Kuulostaa loogiselta. Tavoite on tehdä hyvistä valinnoista helpompia ja vitkuttelusta vaikeampaa. Ja toimiiko se myös Suomen opiskelussa? Ehdottomasti. Kun oppimateriaalit ovat näkyvillä, käytät niitä todennäköisemmin. Eli esimerkiksi kirjapöydällä tai sovelluspuhelimen etusivulla. Aivan. Mitä näet, sitä käytät useammin. Ja mitä ei näe, sen unohtaa nopeasti. Totta. Myös ympärilläsi olevat ihmiset vaikuttavat. Miten niin? Kun ihmiset tukevat sinua, pysyt helpommin mukana. Mutta jos ystävät häiritsevät koko ajan, se on vaikeampaa. Se pitää paikkansa. Siksi auttaa, että ainakin yksi ihminen tietää tavoitteesi. Okei. Se käy järkeen. Ja nyt siirrymme toiseen tärkeään kohtaan. Energia ja tahdonvoima. Oi kyllä, illalla tahdonvoimani on usein täysin loppu. Monella on sama. Tahdonvoima on kuin lihas. Se siis väsyy, jos sitä käyttää liikaa. Aivan. Siksi tärkeät asiat kannattaa tehdä silloin, kun energiaa on vielä. Siis mieluummin aamulla tai päivän alussa. Kyllä. Jos opiskelet suomea tai liikut silloin, tarvitset vähemmän kurinalaisuutta. Illalla se on minulle paljon vaikeampaa. Se on ihan normaalia. Entä päätökset? Minusta tuntuu, että teen koko päivän päätöksiä. Juuri siksi on hyvä automatisoida päätöksiä. Mitä sillä tarkoitat? Juuri siksi on hyvä automatisoida päätöksiä. Automatisoida tarkoittaa, että sinun ei tarvitse miettiä joka päivä uudestaan, mitä teet. Jos sinun pitää joka päivä päättää, milloin opiskelet tai opiskeletko, se vie paljon energiaa. Tämä energia puuttuu sinulta myöhemmin. Mutta jos sovit, opiskelen joka aamu aamiaisen jälkeen 5 minuuttia suomea, päätös on jo tehty. Sinun ei tarvitse ajatella, sinä vain teet. Tämä auttaa erityisesti stressipäivinä. Automatisoidut päätökset tekevät kurinalaisuudesta helpompaa, koska ne vievät vähemmän voimaa. Kyllä, se käy minulle todella järkeen. Olen rehellinen, päätän joka päivä uudestaan, teenkö jotain vai en, ja juuri se tekee siitä niin vaikeaa. Jos asetan vakioajan, esimerkiksi joka aamu kahvin jälkeen 5 minuuttia suomea, minun ei tarvitse enää miettiä. Silloin se on vain osa päivääni. Tunnen, että se antaa minulle varmuutta. Myös väsyneinä päivinä tiedän silloin, nyt on lyhyt suomihetki. Se tuntuu vähemmän raskalta ja sopii arkeeni paremmin. Juuri niin. Silloin et pohdi, vaan teet. Se kuulostaa todella hyödylliseltä. Seuraava kohta on toisten tuki. Tarkoitatko jotain vastuuta? Kyllä. Jos joku tietää, mitä aiot, pysyt helpommin mukana. Tunnen tuon, kun joku kysyy perään, teen sen todennäköisemmin. Aivan.
Sama koskee liikuntaa ja Suomen opiskelua. Eli esimerkiksi opiskelukaveri tai ryhmä. Kyllä. Ilman painetta, vain tuella. Se tuntuu paremmalta kuin tehdä kaikki yksin. Ja juuri se auttaa pysymään kurinalaisena. Hyvä. Saimme jo monta hyvää vinkkiä, ja nyt tulee hetki, jota odotimme. Asiantuntijamme on tänään täällä. Hei Mika. Hei kaikille. Hei kaikille. Nimeni on Mika. Olen työskennellyt jo monta vuotta kurinalaisuuden, tapojen ja motivaation parissa. Usein autan ihmisiä, jotka opiskelevat uutta kieltä ja huomaavat. Tiedän, mikä olisi hyväksi, mutta en pysy mukana säännöllisesti. Näen tätä usein Suomen opiskelussa, liikunnassa ja arjessa. Mistä se mielestäsi johtuu? Se kuvaa minua hyvin, esimerkiksi Suomen opiskelussa. Alussa olen tosi motivoitunut. Päätän opiskella joka päivä, ehkä 30 tai 40 minuuttia. Ensimmäiset päivät sujuvat hyvin. Sitten tulee stressipäivä. Olen väsynyt. Jätän kerran väliin. Ja heti ajattelen, nyt pilasin kaiken. Sitten lopetan usein kokonaan. Tuo on hyvin tyypillinen kuvio, ja tärkeää on, se ei tarkoita, että olisit kuriton. Mutta minusta se tuntuu siltä. Ajattelen, muut pystyvät, vain minä en. Moni asiakkaani sanoo juuri noin. Ongelma ei ole sinussa, vaan siinä, miten ymmärrät kurinalaisuuden. Olet yhdistänyt kurinalaisuuden täydellisyyteen. Niin, juuri. Kaikki tai ei mitään. Se toimii harvoin. Kurinalaisuus ei tarkoita, ettei saa pitää taukoa tai ettei ole huonoja päiviä. Kurinalaisuus tarkoittaa, että tauon jälkeen aloitat taas. Eli yksi päivä ilman opiskelua ei ole ongelma. Ei. Ongelma ei ole se yksi päivä, vaan reaktio siihen. Monet ajattelevat, nyt ei enää väliä. Näen usein. Menestyvät ihmiset eivät ole täydellisiä, he ovat joustavia. Se poistaa paljon painetta. Juuri niin. Toinen kohta on kesto. 30 tai 40 minuuttia on monelle liikaa, varsinkin pitkän päivän jälkeen. Huomaan sen. Illalla minulla ei ole enää energiaa. Siksi suosittelen kielten oppijoille pieniä jaksoja, esimerkiksi 5 tai 10 minuuttia. Se on tarpeeksi lyhyt, jotta onnistut myös väsyneenä. Ja se riittää oikeasti? Kyllä. Kielen oppii toiston kautta. 5 minuuttia joka päivä on aivoille parempi kuin yksi pitkä sessio kerran viikossa. Se kuulostaa paljon realistisemmalta arkeeni. Juuri niin. Ja vielä yksi tärkeä asia. Kehu itseäsi pienistä askelista. Monet näkevät vain sen, mitä eivät tehneet. Teen sitä itsekin usein. Mutta kun sanot, tänään opin silti 5 minuuttia, vahvistat kurinalaisuuttasi. Tämä ei ole temppu, vaan aivojen harjoitusta. Eli kurinalaisuutta voi oikeasti oppia? Ehdottomasti. Kurinalaisuus ei ole luonteenpiirre, se syntyy pienistä päätöksistä joka päivä. Tärkeä sana on momentum. Momentum tarkoittaa, että jokin pysyy liikkeessä. Säännölliset pienet askeleet luovat tunteen. Olen jo vauhdissa. Eli ei pysähdytä. Juuri niin. Näen monien asiakkaiden kuormittuvan nopeasti. Kuormitus tarkoittaa, että päässä on liikaa tehtäviä kerralla. Esimerkiksi Suomen opiskelussa ihminen ajattelee, minun täytyy oppia uusia sanoja ja ymmärtää kielioppia. Lisäksi pitäisi kuulla paremmin, puhua sujuvasti, eikä tehdä virheitä. Kaikki tulee yhtä aikaa. Pää menee tukkoon eikä tiedä mistä aloittaa. Sen sijaan, että opiskelisi, ihminen jumittuu. Moni luulee olevansa laiska tai kuriton.
mutta tosiasiassa aivot ovat ylikuormitetut. Kun tehtävät pienennetään, mieli rauhoittuu ja oppiminen on mahdollista. Juuri niin. Kun jumitut, tärkein askel on poistaa paine. Älä yritä tehdä kaikkea kerralla, vaan keskity yhteen pieneen asiaan. Esimerkiksi opiskele vain 5 minuuttia tai lue lyhyt teksti. Se auttaa aivoja siirtymään toimintaan. Viivyttely ei johdu usein kurinalaisuuden puutteesta, vaan siitä, että tehtävä tuntuu liian suurelta. Kun pienennät sen, tunne katoaa. Silloin aloitat sen sijaan, että odottaisit. Juuri aloittaminen on tärkein askel viivyttelyä vastaan. Ja sitten lykätään. Aivan. Viivyttely on tyypillinen merkki ylikuormasta. Tiedät, mitä pitäisi tehdä, mutta et aloita. Tiedän tunteen tosi hyvin. Siksi säännöllisyys on ratkaisevaa. Säännöllinen ei tarkoita paljon, vaan usein. 5 minuuttia joka päivä voittaa tunnin kerran viikossa. Varsinkin kielten opiskelussa. Totta. Kieli elää toistosta. Ja tässä tulee seuraava tärkeä käsite, vahvistus. Mitä tarkoitat sillä? Vahvistus tarkoittaa, että yhdistät toiminnan johonkin myönteiseen. Se voi olla hyvä tunne, pieni rasti listassa tai lyhyt ajatus. Hyvin tehty. Se kuulostaa yksinkertaiselta, mutta toimii vahvasti. Näen sen monilla asiakkaillani. Aluksi he keskittyvät vain siihen, mikä ei toimi. Kun he alkavat huomata myös pienet askeleet, paljon muuttuu. Aivot huomaavat silloin. Tämä käytös kannattaa. Se tekee jatkamisen todennäköisemmäksi. Vahvistus rakentaa kurinalaisuutta ilman painetta. Entä motivaatio? Motivaatio on usein kaiken alku. Se on tunne energiasta, innosta ja uteliaisuudesta. Ajattelet, nyt aloitan. Ongelma on, että motivaatio ei ole vakaa. Se riippuu mielialasta, unesta, stressistä ja monesta muusta. Siksi se katoaa usein nopeasti, mikä on normaalia. Monet luulevat silloin, että heissä on vikaa. Mutta se ei pidä paikkaansa. Motivaatio ei ole pysyvä tila. Se tulee ja menee. Siksi kurinalaisuus ei saa riippua vain motivaatiosta. Järjestelmät, tavat ja pienet askeleet kantavat myös silloin, kun motivaatio puuttuu. Ja kurinalaisuus alkaa, kun motivaatio katoaa. Juuri niin. Kurinalaisuus on se, mikä jää, kun into puuttuu. Siinä auttaa vastuu. Vastuuta itseä vai muita kohtaan? Molempia. Vastuu tarkoittaa, että pysyt suunnitelmassasi. Jos kerrot jollekin, opiskelen joka päivä suomea, pelkkä tämä muuttaa jo käytöstä. Koska sinut otetaan vakavasti. Juuri niin. Ja vielä yksi tärkeä asia on tahdonvoima. Tahdonvoima on rajallinen. Siksi on tärkeää automatisoida asioita. Eli tehdä siitä tapa. Aivan. Kun jokin toimii automaattisesti, tarvitset tuskin tahdonvoimaa. Teet sen vain. Se on aitoa, kestävää kurinalaisuutta. Se tekee kaikesta paljon realistisempaa. Juuri niin. Kurinalaisuus ei ole lahja eikä luonteenpiirre. Se on järjestelmä pienistä päätöksistä, jotka teet joka päivä. Kiitos paljon, Mika. Tämä oli todella arvokasta. Niin oli, se selvensi minulle monia asioita. Erittäin mielelläni. Muistakaa. Erityisesti kielen oppimisessa ei ole kyse täydellisyydestä, vaan jatkamisesta. Siirrytään sitten pikkuhiljaa loppuun. Muistakaa pienet tavat, hyvät systeemit ja tukeva ympäristö tekevät kurinalaisuudesta helpompaa. Ja olkaa ystävällisiä itsellenne. Hyvät tavat saavat tuntua hyviltä. Aivan.
Hyvien tapojen pitää tuntua hyviltä. Kurinalaisuuden on tarkoitus auttaa, ei rasittaa. Kun vedän tämän yhteen, opin tänään 3 asiaa. Mitkä? Ensimmäinen. Kurinalaisuus ei tarkoita täydellisyyttä, ei tarvitse onnistua joka päivä kaikessa. Vaan palata aina uudelleen. Juuri niin. Toinen. Pienet askeleet eivät ole heikkoutta, vaan viisautta. Säännölliset pienet askeleet muuttavat eniten. Ja kolmanneksi, kurinalaisuus ei ole jotain harvinaista tai vain tietyille. Sen voi oppia. Askel askeleelta, omaan tahtiin. Ja siksi haluamme lopuksi antaa teille vielä jotain. Pienen haasteen ensi viikolle, Ei iso, ei vaikea. vaan sellainen, joka on oikeasti mahdollinen. Haasteemme on, tehkää joka päivä yksi pieni asia. Ihan mikä tahansa se on. Se voi olla 5 minuuttia suomea. Tai lyhyt kävely. Tai muutama minuutti lukemista. Tärkeää on vain, päätätte tietoisesti ja teette sen. Myös päivinä, jolloin ei huvita. Ei täydellisesti, ei pitkään, vain rehellisesti. Jos missaatte päivän, se ei ole ongelma. Jatkakaa seuraavana päivänä. Siinä on kurinalaisuus. Jos haluatte, kirjoittakaa kommentteihin, mikä on teidän pieni asianne. Se auttaa teitä ja ehkä myös muita. Ja luemme kommentit tosi mielellämme. Meitä kiinnostaa myös. Mitä haluatte seuraavaksi nähdä tai kuulla? Lisää motivaatiosta, lisää Suomen opiskelusta arjessa. Tai muista aiheista, jotka teitä nyt askarruttavat. Kertokaa meille. Ja jos piditte tästä jaksosta, antakaa tykkäys. Silloin tiedämme, että nämä keskustelut auttavat teitä. Ja voimme tehdä lisää. Muistakaa, kurinalaisuus ei tarkoita kovuutta itseänne kohtaan. Vaan itsenne ottamista tosissaan. Aikanne, energianne ja tavoitteenne. Pienet askeleet merkitsevät. Jokainen päivä merkitsee. Kiitos, että olitte mukana ja käytitte aikaanne. Odotamme ilolla, että kuuntelette myös ensi kerralla. Siihen asti, olkaa ystävällisiä itsellenne. Ja tehkää se yksi pieni asianne. Moikka ja nähdään pian. Seuraavaan kertaan.